Tervetuloa tänne Timurolta Talo YouTube-kanavalle. Tänään meillä on aiheena Juuson varaston lämmöeristys, joka tehdään 10-senttisellä Finfoamilla, mutta aluksi mennään intro pariin. Tähän pitäisi saada varasto, niin onnistuuko? Tottahan toki. Eli tässä on hyvä tapa, miten voi tehdä nämä kattotuolien kiinnityksen ilman kulmarautoja. Eli me käytetään vaan oikein kokoista palikkaa aina näiden väleihin ja laitetaan se tähän reunaan. Nyt kun se eriste meillä on 10 senttiä vahva ja tulee nimenomaan näiden paikoille, niin se eriste ei tule sit näkyviin täältä takaa. Ja nyt me sitten kun levy tulee täältä tähän yli ja tuosta otsalaudat paikalleen, niin me saadaan tästä kattorakenteesta selkeä ja tukeva ja tästä tulee nimenomaan avoräystäinen. Tähän saisi myöhemmin laitettua umpiräystää jos haluaa, mutta kuten moni ketä on mua pidempään seurannut tietää, että mä oon enemmän avoräystäjien ystävä. Tässä kuitenkin viereisessä talossa Juusolla on avoräystäsmallinen toi, niin tehdään nyt tästäkin avoräystä. Eli ammutaan aina tuohon edelliseen kattotuoliin. Ja nyt ideana on se, että nyt se on kiinnitetty ylhäältä päin siten, että mä voin ampua sen alhaalta kiinni ilman, että se lähtee nousemaan ylöspäin. Tämähän nyt kun se kiinnittyy jokaiseen aina kattotuoliin ja runkoon tää koko paketti, niin tästä tulee sitten tukevaa. Ja mulla on tosissaan 90 kampanaulat tässä, niin pysyy tiukasti. Nyt vaan hakataan nää sen verran sivuun, ettei ne kannat sitten yhtään haittaa, kun tuohon tulee seuraava kattotuoli näin ja se taas ammutaan näin päin siihen kiinni. Niin kiinteä paketti koko katto läpi. Tuonhan voisi periaatteessa laittaa tänne kulmaraudat vaikka molemmin puolin tai pelkästään toiselle puolelle ja tuolla puolelle sitten toiselle, jotta tulee ristikkäiskiinnitys, mutta sitten joka tapauksessa tänne pitäisi laittaa joku lauta tai estää se, ettei täältä sitten eristeet näkyiset. Onnistuu näinkin. Huomaa myöskin sen, että tää jäykistyy aika radikaalisesti, kun tähän laittaa näin. Nyt tää on kiinteästi myös tää yläpää sidottu. En tiedä miltä se siellä näyttää, mutta täältä ylhäältä se näyttää aika hyvältä. Nyt tässä tosissaan tarkoituksena, kuten me aikaisemmin jo puhuttiin, että nämä kattotuolit on sitten runkoja kanssa samassa kohdassa, niin meillä kun ei ole täällä nyt sitä normaalia jäykistävää tukea täällä rungon sisällä näin ikään, niin kuin tuossa korkeudessa, niin koska tässä on niin pieni kuitenkin tää jänneväli, että tänne olisi periaatteessa katon voinut tehdä vaikka 2/4, että sekin olisi jo kestänyt, kun tänne tulee vielä sisäpuolelle tulee lauta ja päälle tulee sitten vaneri, niin tää tulee tosi hyvin niinku kiinteäksi ja tukevaksi, mutta sitten kuitenkin kun mietitään kattoja tai terasseja tai runkoja tai mitä tahansa, niin mä mieluummin ammun pykälän verran ylitte, niin sen takia mä nyt laitoin tästä 600 jaalla tai 2/6. Ja sitten vielä tämmönen pikku yksityiskohta, eli nyt kun nämä kattopalkit on sahattu 90 kulmaan näin ikään, alapäädyssä se on todella hyvä, koska silloin kun se on alapäädyssä näin päin, niin se vesi valuu niinku poispäin siitä. Mut tässä ja tippuu siitä niinku periaatteessa nokasta helpommin. Mut nyt tää, miten tää on tää yläpääty, niin tää on vähän niinku kaikkein huonoja, koska vesi kun tähän katolle tähän kohtaa tulee vettä, niin kaikki valuu oikein kunnolla tätä lautaa pitkin. Niin se olisi hyvä, että se olisi niinku maata nähden 90 kulmassa, niin se olisi semmonen niinku täydellinen. No niin, tältä näyttää täällä ylhäällä. Tosissaan on nyt ammuttu tuon yläjuoksun mukaan. Ja toi on aika hyvin siinä linjassa. Ja nää sitten myöskin pitää saada tuossa ennen kuin rupeaa asentaa varsinaisia levyjä sitten kattoon, mutta hyvältä näyttää. Viimeisiä viedään ja
Näin ikään ne vaan laitetaan tosta paikalle. Ja nyt annetaan kamera Rajikselle, niin pääsee itse töihin. Vedetään tähän 300 jaolla puut näin. Sen jälkeen me mitataan ja sahataan oikeanlaiset tuohon kattoon noin uretaanilevyt, leikataan ne, tiputetaan ne tuohon paikalleen. Ja sen jälkeen kun ne on tuossa paikallaan, niin vedetään uretaanit sinne reunoille. Ja nämä samalla estää, että se pysyy niinku siellä oikeassa korossaan ja yläpuolelle jää sitten 5 senttiä ilmarakoa. Koska meillä tulee kuitenkin se ospilevy sinne päälle, niin saadaan hyvä tuuletus sinne yläpuolelle. Ja sitten koska meillä tulee kipsilevy tänne sisäpuolelle seiniin, niin se 600 jako tässä katossa on vähän liikaa. Ja nyt me saadaan tällä tavalla jäykistettyä sitä kattoa, mutta myöskin hyvä kiinnitysalusta kipsilevyille. Mutta ei sen enempää höpöttelyä. Ammutaan puut kiinni. Nyt seuraavaksi mitataan nämä välit tänne ja sit sahataan pari senttiä vajaaksi sitä Finfoam uretaanilevystä. Tarkoitus, että kun me laitetaan ne uretaanilevyt tähän päälle, niin molemmille puolille jäisi semmonen sentti, 1,5 senttiä uretaanivaraa, sinne täytetään uretaanilla ja ne kevyesti tippuu sitten näiden lautojen päälle, niin ne on oikeassa korkeudessa kaikki ja ylhäällä jää se 5 senttiä ilmarakoon. Nyt mitataan nää ja sitten ruvetaan sahailemaan uretaanilevyä, niin siitä sitä valkoista purua sitten lähtee paljon. Pahalta näyttää. Yritetään olla nopeita. No siinä. Sen jälkeen tuonne katolle laittamaan vähän uretaania, niin sit päästään asentaan levyjä. Nyt on niinku katto suurimmalta osin jo eristetty. Ja sitten tuossa uretaanin kohdalla kannattaa muistaa, kun tehdään näillä Finfoamien kanssa, kun Finfoam ei elä, puu elää aina. Ja kun puu hiukan elää, niin se saattaa sitten irrota sitä toisesta puolesta, jos se uretaanin vaahto, jota käytetään, ei ole elastista eli joustavaa. Silloin kun käytetään elastista vaahtoa, niin myöskään ei ole tarvetta sitä teipata niitä saumoja. Ja tämmöisessä kakkosluokan rakennuksessa ei niitä välttämättä muutenkaan tarvitse teipata, mutta sitten esimerkiksi omakotitaloja kohdalla ne kannattaa teipata vielä varmuuden vuoksi, muutenkin käyttää sitä foliopintaista uretaanilevyä. Ja laittaa elastista vaahtoa sinne ja plus sitten teipata ne saumat aina höyrysulkuteipillä, mutta tässä tapauksessa me vaan vedetään tuo elastinen vaahto, se toimii tässä varastokäytössä ihan täydellisesti. Elastic Titani uretaani tässä käytetään. Nyt hyvä kun täälläkin on uusi Titani-pistooli, niin sisällä on hiukan painetta. Sitten ei muuta kuin nyt vatkataan kunnolla ja sitten kiivetään tonne ylös ja sit Rajissa saa mulle aina ojennella tonne sitten uusia pulloja, kun edellinen on käytetty. Nyt rupeaa uretaani vasta loppuun. Se niinku ei tule enää samalla tavalla paineella ja tulee ilmaa metsään.
samaan aikaan kun mä kierritän tätä, niin mä painan nappia pohjassa, niin sinne ei vahingoskaan jää painetta, koska muuten se pursuisi tästä. Ja tää kiinnitysvaihe olisi hyvä tehdä jonkun jätessäkin sisällä tai jossain semmoisessa paikkaa, että se, mikäli se menee väärille kierteille tai jotain muuta tapahtuu, niin sit se ei sotkisi sitten muuta ympäristöä. Mutta tässä nyt, vaikka mä tähän vetäisin uretaanipallon, niin se nyt ei haittaisi, mutta puhutaan jostain kämpän sisältä, niin sit se vaahto voi vähän aiheuttaa sotkua. Seuraava puolella mä en laita tätä lautaa ennen kuin mä oon tiputtanut noin kaikki. Tai itse asiassa siinä vaiheessa pystyy pujottaa alakauttakin. Tere! Onks sun paku tossa semmonen, siinä lukee Timpurilta talo? Joo. Se on sun paku? Juu. No niin, no mä ajattelin, että kuka siihen on jättänyt. Mä oon lähes duuniin, niin jos viitti tulla kohta vähän siirtään sitä, niin mahtuu. Se on sen verran iso, siis valtavan kokoinen toi sun paku. Joo. Miksi sulla on noin iso paku? Mä katsoin, että saa tarvittaessa sitten kuljetettua tätä tarviketta. Että niin. Sinne menee 5.4 lankku kato kyytiin. Se ei ole mikään ego-juttu siis sillä tavalla, että siinä ei vedetä mitään niin kuin johtopäätöksiä pakuun koosta. Ei ainakaan mitään myönnetä siihen puoleen. Hei, mikä sulla on täällä työvaiheena nyt? Ilmeisesti sinne vähän niin kuin tulee levyä seinään. Joo, tää on tää Finfoam, josta puhuttiin, että saadaan se justiinsa, se tarvittaessa sitten eristys, jos haluaa joskus laittaa sitä lämpöä päälle, että nyt toistaiseksi, kun sulla ei tule edes patteria tänne, mutta sitten jos se joskus se hommaat, niin ainakin lämpö pysyy, että nämä on tosissaan, meillä on rungopaksuiset, meillä on 100 se runko ja meillä on 100 eriste ja ne leikataan tälleen vähän vaan sentin verran vajaaksi per puoli ja sitten ne vedetään tämmöistä vaahtoa, kuten näkyy, siinä on katto ja se toinen seinä vedetty. Että niin aivan, että se eristetään sitten vielä sillä. Joo, se käytännössä liimaa se sitten sinne yhteen kiinni, että se toimii tuulensuojana samalla. Että se, että kun puhuttiin siitä, että sä haluat eristetty, niin silloin mä sanoin heti, että jos se haluaa myöhemmin eristää, niin vähintään laittaa tuulensuoja. Ja myöhemmin jos laittaa villasit, jos haluaa. Mutta sitten on se ongelma, että onko sitten myöhemmin sen verran tilaa sisällä, että niin, totta, nyt sitten hoituu samalla. Että rojua just näin. Tää on ilmeisesti niin kohtuu helppo laittaa tähän, ettei niinku kauheasti mene aikaa. Että aika nopeeta tää Finfoam niinku asentaa niin sanotusti. On, että siihen tiputtaa väleihin ja laittaa jotkut rimat tai vastaavat, kuten tuolla puolella tuossa on, että se kun laittaa uretaanit väliin, niin se uretaani pyrkii turpoamaan. Jos ei sulla ole mitään, millä sä kiilaat tai lukitat se paikalleen, niin se pyrkii turpoamaan sieltä johonkin suuntaan sitten liikkuu. Mutta sitten kun se on liima kovettunut, niin tämähän on jo koko rakenne aika niinku jäykkä, että just näin. Se samalla lukittaa sitä. Ja sitähän tulee hyvä. Häh? Joo. Eiks tuu? Mä tuun siirtää sitä autoa. Siirtää vähän autoon. Niin et sä lähde kokeilemaan sitä sun Skoda kestävyyttä. Siitä välistä. Niin. Just nippanappa. Muutama peili saattaa lähteä, mutta muuten niin. Nyt rupeaa näyttää melko hyvältä. Sitten vedetään toiselta puolelta vielä hiukan uretaan niin sinne, niin saadaan varmasti se tiivis tarttuvuus ja sitten yläpuolelta kanssa. Että
ei jää yhtään kohtia, jos olisi sitten liian vähän. Ja tosissaan tää 10-senttinen Finefoam vastaa villassa, vähän riippuu aina, että mihinkä villaa vertaa, niin tää on joku 1,5–2 kertainen, eli 15–20 senttiä normaali villaa, eli oikeesti toimii todella hyvin eristeenä varastossa niinku jossain niinku autotallissakin, että menee hyvin. Syy minkä takia me valittiin 10-senttinen oli se, että tää on meille helpompi tehdä, kun laittaa vaikka 5-senttinen tai 7-senttinen tonne seinärakenteen sisällä. Kun nyt meillä on 100 runko, niin se on tosi helppo eristää suoraan 100 eristeellä, kun me saadaan jätettyä se sinne rungon väliin. Se on vähän ylimitoitettu eriste varastoon, mutta mieluummin vähän yli kuin ali. Tuossa tosissaan mehän laitettiin silloin edellisessä jaksossa tuohon rossipohjaan 21 millinen rossipohjaeristi, jota ollaan käytetty useamman kerran aikaisemminkin. Se on hyväksi todettu tapa. Ja mun omakotitalokin on tehty siitä samasta. Ja nyt tosissaan me ollaan vastaavanlaista 10-senttistä levyä käytetty muissakin ohjelmassa Mökki Moderniksi, mutta siinä oli kyseessä vaan tommonen foliopintainen levy, joka vähän paremmin heijastaa sitä, pitää lämmön sisällä ja heijastaa ylimääräistä lämpöä ulospäin, mitä siihen tulee, mutta tässä tapauksessa sillä ei ole merkitystä, että se on niin paljon kalliimpaa eristettä kuin tämä normaali 10-senttinen Finefoami. Eli tää on ihan XPS, löytyy ihan jokaisesta rautakaupasta varmaankin tällä hetkellä. Yritetään tästä ihan konkreettisesti. Runko on saman paksunen mitä tää. Nyt me siis asennetaan tänne koolaus ympäriinsä. Otetaan pyssy päälle. Liian pitkä tauko on pyssy käyttämisen välissä. Tää varmaan kokeilla perinteistä vedätystaktiikkaa, eli ei muuta kuin naula, lyödään kanta tylsäksi. Nyt se onkin. Ja tosissaan tää on ihan näppärä keino, aina laskettelee nää ylitte ja sit vaan sahaa tosta ne poikki, koska silloin se saa sit oikeesti aina niinku oikeaan linjaan ja sitten ei jää, se on kaikkein huonoin tilanne, jos se lauda asettaa niinku näin ikään, koska nyt meillä jää tää kulma niinku tyhjäksi. Nyt kun meidän pitää tuoda tähän kulmaan sitten lauta yli, joka tulee sitten tuolta päin niinku samalle kohdalle taas, niin meillä pääsee se lauta liikkumaan, että se on aina kaikkein paras, kun ne saa niinku tälleen tuen päälle ja sitten kun tähän tulee lauta pystyy näin ja tänne tulee lauta taas sitten tämän laudan kanssa samaa kohtaa, niin me saadaan silloin se pääty siitä paneelista kiinnitettyä kunnolla. Ennen kuin joku ihmettelee, että miten mä teen näiden nurkkien eristyksen, normaalitilanteessa kun tehdään villalla, niin ne tietenkin villotetaan tässä ennen kuin laitetaan tuulensuojalevyjä. Nyt mä vedän nämä nurkat, nämä on niin kapeita soiroja, että ne on tosi haastavaa sitten saada leikattua just oikein kokoista palasta. Periaatteessa pöytäsirkkelillä on ihan helppo vetää sinne semmonen tiukka palanen, mutta nyt kun sieltä tulee jo nauloja tonne sisään näiden ympärillä olevan lautoja takia, niin mä vedän toi ihan pokkana vaan täyteen uretaan, niin että on tommonen 3 sentin raita, niin mä veikkaan, että yhdellä pullolla saattaa saada ton täyteen, että se kuitenkin taas pullo maksaa se 7, mitä toi nyt tytanipullo maksaa, 7–8 euroa, ehkä 9, sitä luokkaa. Niin se, että mä vedän tuon kerran bum täyteen, enkä jää askartelee sitten Finefoam palasia tonne ja sitten taas liimailemaan niitä, koska siinä taas ollaan tilanteessa, että äkkiä siinä menee kauemmin kuin 10 minuuttia, mitä sitten menee siinä aikaa, kun tyhjentää tuohon se suoraan vaahtopurki. Lisää lautoja ympäri, niin hyvä tulee. Näiden lautojen laittamiseen riittää ihan 7-5 naula. Mulla on nyt 90, kun en ole jaksanut vaihtaa. Tässä projektissa menee kuitenkin niin vähän nauloja, niin on helpompi sit suoraan yksi tommonen
iso 60 tai 90 pitkiä nauloja laatikko ottaa, niin sillä pärjää tässä aika hyvin. Ja tässä ei kuitenkaan tarvitse miettiä sitä, että entäs jos se naula menee tonne hiukan eristeen sisään, niin ei sillä ole merkitystä. Tuo on kuitenkin, vaikka tuohon tekisi pienen kuopan, niin se on silti höyry- ja kaasutiivis täysin tuo rakenne. Että näähän sitten ylimääräiset kuitenkin vielä leikataan sitten mattopuukolla pois, mutta mä annan nyt niiden rauhassa olla, koska mä leikkaan ne vasta siinä vaiheessa pois, kun on ihan pakko ja mikäli on pakko. Et jos se hiukan tälleen jää koholle ja tuossa on lauta, että sieltä kiertää hyvin ilma, ei mitään merkitystä, mutta tämmönen niinku isommat patit, jotka täältä tulee, niin niiden kohdalla sitten ihan leikataan pois, mutta leikataan ne vasta siinä vaiheessa, kun ruvetaan asentaa sitä paneelia, koska sen jälkeen kun tuon pinnan leikkaa, niin se on silloin hyvin herkkä, niin kuin esimerkiksi vedelle, niin vesi pääsee helpommin syömään sitä pintaa pois. Jos se tulee vettä ja se jäätyy ja tolleen, niin se ei ole hirveän hyvä. Totta kai täällä ei jäädy, mutta se, että niin kauan kun tää on pinta tämmönen, niin se on täysin niin kuin vedenpitävä kalvo. Perfekto. Sitten mä laitan tässä noin kaikki tasaiset osuudet tonne alapuolelle, koska mä vaan vedän sinne käytännössä semmosen niinku pikku liimamassa, jonka päälle vaan sit tiputetaan tähän ja sitten kaikkialla muualla vedetään sitten se reilumpi kerros. Niin saadaan suurimmalla todennäköisyydellä tiivis, kun pohja on tasainen. Sitten kun se jää vielä turpoamaan sinne, niin taas muistuta, elastinen vaahto, erittäin tärkeä siinä vaiheessa, että se on oikeasti elastista, kun tää puu kuitenkin elää. Ja ajan myötä, jos ei se pääse sitten se uretaani elämään siinä välissä, niin se tarkoittaa sitä, että sitten se irtoaa sieltä. Niin se myöskin estää sen, että ei tarvitse erikseen höyrysulkuteippiä käyttää. Tietenkin jos tää olisi ykkösluokan paikka, eli tää olisi ihan kämppä, niin silloin mä laittaisin vielä niinku teipit läpensä tai sitten teitä kokonaan tähän yhden eristekerroksen vielä näin päin läpi yli ja sitten ne teippaisin. Asia, joka saa mut aina ihmettelemään, että kuinka paljon tämmöisestä yhdestä niinku purkista tulee vaahtoa. Että tästäkin niinku 48 litraa niinku vähintään pitäisi tulla. Ja sitten niillä Titanilla myös löytyy se yksi, josta oliko 70 jotain litraa. Ne on ihan uskomattomia määriä, mitä tämmöisessä niinku miettii, että jos rupeaa ämpäreitä täyttämään, että kuinka paljon tämmöisestä yhdestä pikkupurkista saa tavaraa. Niin. Nyt me ollaan laitettu Titani elastisella vaahdolla meidän uretaanilevyt kiinni, mutta kuten huomaatte, nämä ei ole vielä täällä niinku kunnolla paikallaan sekä lisäksi ne on vähän koholla tuosta rungosta. Nyt meillä on kiireellisesti laitettava tähän äkkiä puuta tai vaneria tai mitä tahansa soiroja. Tässä takan käytettiin lautoja, tuolla tommosia rimanpätkiä, mutta mulla on tuossa muutama ylimääräinen vesivanerisoiro, niin mä vedän ne tähän nyt nopeasti, jotta saadaan painotettua nämä kiinni tonne ja sen jälkeen mennään tonne toiselle puolelle sitten laittamaan sieltä käsi sitten vielä viimeiset uretaanit, mitä tarvitsee. Mutta tosissaan tää aine kovettuu jossain puolessa tunnissa, niin sen jälkeen ei ole enää mitään tehtävissä. Niin nyt vauhdilla rimmaa. No niin, nyt meillä on rupattu se sinne kiinni. Se ei lähde sieltä yhtään mihinkään. Annetaan se jämiä siinä rauhassa. Semmonen pari tuntia, niin se olisi ihan ok, mutta me annetaan olla ihan huomiseen asti, koska me nyt väkisin väännettiin se tohon, että nää oikeesti niinku tarraa kiinni. Et nyt on hiukan tämmönen, että se ei ihan jää sormiin kiinni, että se pitää aika nopeasti toimia. Kiitos kun jaksoitte katsoa videota tänne loppuun asti. Mä jään vielä laittaa vikat uretaanit tänne väleihin ja sitten lähden itekin illanviettoon kotiin jo. Ja sitten seuraavassa videossa me sitten jatketaan ton katon ja näiden seinien kanssa ja sen jälkeen me sitten päästään myöskin tuonne sisäpuolelle asettamaan kipsejä. Mut nyt meillä on eristysvaihe valmis ja me nähdään taas ensi viikon perjantaina. Se on moro!